Vaalituloslaskenta on hyvin jämpti ja hyvin tarkka. Tämäpäs on merkillinen. Siinä on tapahtunut selkeä virhe, sen pakko myöntää. Niitä syntyy, kun johtaa tekee, niin johtaa sattuu. On yleinen käsitys, että suomalainen ääntenlasku vaaleissa on paitsi yksi maailman nopeimmista, myös ehdottoman tarkka ja rehellinen. Sitä todistaa sekin, että Suomen lähettämät vaalitarkkailijat vievät tietotaitoamme muualle maailmaan ja kommentoivat muiden onnistumisia. Voisin kyllä sanoa sen, että kyllä tätä suomalaista vaalijärjestelmää kelpaa kyllä jopa esitellä tuolla maailmalla. Se on esimerkillinen. Kyllä, sitä voi sellaisena pitää. Asialla on kuitenkin myös toinen, vaalilaskennan tuntemattomampi puoli. Se piileksii vaalilautakuntien tekemissä varsinaisen vaalipäivän pöytäkirjoissa. Ennakkoäänet kulkevat omaa tietään, tässä ohjelmassa emme käsittele niitä, puhumme vain vaalipäivän äänistä ja äänestäjistä. Jossakin on 8 ylimääräistä. Tässä ovat Helsingin vaalipiirin 158 äänestysalueen raportit viime eduskuntavaalien äänestyspäivästä. Puuttuvia ja epäselviä merkintöjä, liitteitä hukassa, mutta ennen kaikkea äänestäjien ja äänten määrä ei likikään aina täsmää. Täältä löytyy runsaasti ilmeisiä haamuäänestäjiä. Noita suu 20 ylimääräistä. Roihuvuori 3B, 1006 äänesti, äänestyslippuja 1011. Ruskeasuo 969 äänestäjää, ääniä 979. Pihlajamäki 1029 äänestäjää, uurnassa 1048 lippua. Kannelmäki 836 äänestäjää, ääniä 893, erutus jo 57. Alamalmi B 1529 äänesti, ääniä 1522, siis 7 vähemmän. Suomi on jaettu 2500 äänestysalueeseen. Vaalilautakunnan, sen yleensä paikallisella koululla vaalipäivänä istuvan joukon, valitsee kunnan hallitus käytännössä poliittisten puolueiden asettamista ehdokkaista. Vaalilautakunnan jäsenille maksetaan palkkio, puheenjohtajalle vajaat 300 ja jäsenelle 200 euroa, josta menee tietysti tuloveron lisäksi usein myös 30% puoluevero. Erityiseen tarkkuuteen ja huolellisuuteen tätä joukkoa pakottaa tiukka vastuu. He ovat virkamiehiä virkavastuussa toiminnasta. Täytyy vähän miettiä, että mitä tämä silloin täytettiin. Hyväksyttyjä lippuja on 926. Se on 500 niin kuin heikko. Joo. Mitä ihmettä tässä on tapahtunut? Kiusaan äänestysalue 43B:n varapuheenjohtajaa lähes 4 vuoden takaisella pöytäkirjalla. Ja aivan kylmiltään. Pöytäkirjan mukaan äänestäjä kävi uurnalla, no sitä ei ole tähän merkitty, mutta uurnaan äänestyslippuja on tullut 388. Niistä hyväksyttyjä on ollut 926. Nyt en osaa sanoa, toi on kyllä ihan ihmeellinen luku tossa ja en osaa kyllä siihen nyt näin heti sanoa, mistä se tulee. Muun muassa Roihuvuoren äänestysalueella vaalipäivänä äänestäneiden määrä selviää kaupunginarkistoon päätyneistä vaaliluetteloista.
Arkistoa hoitava tutkija hämmästyy ongelmaamme. Että mä ymmärtäisin jossain Valko-Venäjällä tai valko-venäläistä laskentua. 368. 368. Vaalitöissä taskulaskimesta tarvitaan vain yhteenlaskutoimintoa. 2 kertaan laskettu tulos on 971 äänestäjää. He tuottivat Roihuvuoren uurnaan hyväksytyt ja hylätyt äänet yhteensä 938 äänestyslippua. Tämä tieto selviää hyväksyttyjen ja hylättyjen äänten epävirallisen näköisestä yhteenlaskusta vaalipöytäkirjan liitteen alareunassa. Hukassa olisikin nyt 33 äänestäjän äänet. Mysteeri edelleen se. Niin, ja onhan asiassa, että kuitenkin laskijoita on niin paljon, mutta ei se nyt tietysti selitä sitä. Totta kai kaikki pitäisi olla ihan selkeästi oikein laskettuna. Ja kyllä me ollaan tarkistettu moneen otteeseen laskut aina siellä. Ja jotta sekaannus olisi hieman isompi, laitetaan kirkko keskelle kylää. Tarkastuslaskennan jälkeen Roihuvuoren vaalipäivän äänilippumääräksi havaittiin 943, siis 28 vähemmän kuin äänestäjiä kävi. Se on virallinen tulos, siihen kaikki tyytykööt. Joo, ihan utopistista juttua. Siis nämä meidän vaaliohjeethan lähtee vaalilautakunnalle siitä, siellä hyvin selkeästi sanotaan, että vaaliluettelomerkintöjen ja urnasta otettujen lippujen lukumäärät täytyy täsmätä. Ja jos ne ei täsmää, niin täytyy laskea niin monta kertaa, että ne täsmää. Ja jos se ei vielä silloinkaan täsmää, niin siihen vaalipöytäkirjaan on merkittävä se syy tai mainittava siitä, että liput ja luettelomerkinnät eivät täsmää ja sitten selvitettävä se syy, mistä se johtuu. Laki ja ohjeistus on selvä, mutta se osoittautuu näiden dokumenttien mukaan teoriaksi. Laskennan tätä ongelmaa ei pöytäkirjoissa juuri mainita. Moni jäsen myöntääkin, että alustavan laskennan jälkeen onkin kiire jo kotiin tai oman puolueen vaalivalvojaisiin. Puheenjohtaja hyppää taksiin ja heittää äänilipukkeet keskusvaalilautakuntaan. Puheenjohtaja sairastui, ei ollut läsnä äänten laskennassa. Ja sitten ei ole laskettu mitään. Ja kyllä sen pystyisi tästä laskemaan, mutta se eikä nostaa listannut sitten tehdä. Vallila B on jättänyt juuri oleellisesta tyhjän pöytäkirjan. Ei ääniä eikä äänestäjiä. Täällä onkin mitään. Myös jokaiselle ehdokkaalle kertyneestä äänisaalista kertova liitelomake, se tärkeistä tärkein, puuttuu. Kuten muuten 16 muunkin Helsingin alueen pöytäkirjasta. Tämäpäs on merkillinen. Kasku, tämä on nyt tuolla mennyt sitten läpi. Tämä on kyllä käsittämätöntä, että se on sitten, niin, on se jopa hyväksytty. Tämä on ihan blankko. Se on totta, ei siinä ole nyt sitten niitä numeroita. Ääniliput laitettiin Vallilassa pussiin, se teipattiin sinettiteipillä. Irja Eskola muistaa vieneensä taksilla äänet Helsingin kaupungintalolle kello 23 jälkeen. Lasken kaupungin arkistossa yksitellen jokaisen äänestäneeksi merkityn ja tarkistan vielä. Lopputulos on aina 8 haamua. 8 äänestäjää vähemmän kuin mitä virallinen vaalitulos ilmoittaa äänimääräksi. Äänestikö siis joku 2 lipulla? Vai sujauttiko joku laskennassa äänipinoon ylimääräisiä lippuja? Ei kukaan kyllä sujauttanut. Kyllä siinä täytyy nyt olla joku selitys, mutta tuntuu kovin mystiseltä. Siis te olette laskenut ne viivat sieltä luettelosta? Joo. Okei. No, tässä on tietysti se ongelma. Voiko sellaista tilannetta syntyä itse asiassa? No sellainen voi syntyä esimerkiksi siitä, että odotas nyt hetkinen, siis mun piti... Äänestäjien lukumäärää kontrolloi vaalipaikalla 2 virkailijaa. Toinen merkitsee äänestäjän vaaliluetteloon rastilla tai viivalla,
Toinen varmistaa äänestäjien määrän niin sanotulla tukkimiehen kirjanpidolla. Näistä varmistuksista huolimatta haamuäänestäjille ei Veera Reuna keskusvaalilautakunnassa keksi muuta selitystä kuin inhimilliset mokat. Että ei ole vedetty sitä viivaa sinne luetteloon. Siis onhan se aina mahdollista. Ihmisethän näitä tehtäviä hoitaa. Maailman tarkimman ääntenlaskijan maine on koetteella myös Pukinmäki A:ssa. Lasken vaaliluettelosta, että 1618 äänesti. Äänimääräksi vaalilautakunnan pöytäkirja kertoo, niin, ei yhtään mitään. Siinä on tapahtunut selkeä virhe, sen pakko myöntää, mutta tästähän sen loogisesti pystyy päättelemään, että se on 1613 se luku, joka siinä pitäisi olla. Ja viisen siitä puuttuu. Vaali-illan laskennassa Pukinmäen äänet jaettiin ehdokkaille. Lasken ne yhteen. Nyt Pukinmäessä näytään annetun ääniä, hyväksyttyjä ja hylättyjä, yhteensä 1600. No, mä en ole tuota laskenut tietenkään tarkastanut, mä en tiedä mikä siihen on selitys, mutta jos näin on, niin varmaan sitten on. Seuraavan viikon tarkastuslaskennassa Pukinmäki A:n äänimääräksi saadaan 1606, mikä syötetään vaalitietojärjestelmään. Kuitenkin virallinen vaalitulos kertoo 20. maaliskuuta, että Pukinmäestä saatiin 1617 ääntä, vain yksi ääni pakkasella siitä kuin oli vaaliluettelon mukaan äänestäjiä. Totta kai se ihmetyttää, että se on näin monenlaisia erilaisia lukuja tullut. Kyllä mun mielestä tämä suomalainen vaalijärjestelmä on todella jämpti ja menee varmasti niin oikein kuin nyt tarpeen on. Siis tarkoitan sillä sitä, että totta kai kun ihmiset numeroita piirtää ja laskee ja muuta, niin virheitä voi sattua. On tietysti olemassa mahdollisuus, joskin teoreettinen, että itse äänet on laskettu väärin. 2007 vaalien ääniä säilytetään vielä muutama kuukausi ennen tuhoamista aluehallintoviraston holvissa. Äänet on sinetöity sinettiteipillä vaalipiirin tekemän tarkastuslaskennan jäljiltä. Teemme pari pistokoetta pienimmistä äänestysalueista, muuhun eivät resurssimme riitä. Tarkistuksemme osoittavat, että äänet olisi laskettu aivan oikein. Tätä kautta selitystä äänestäjien ja äänten täsmäämättömyyteen ei siis synny. Ongelma on edelleen ratkaisematta ja olemme lähtöpisteessä. Joku äänestää ilmeisesti 2 äänellä. Niin kuin sanoin, niin tämä johtuu just siitä, että tämä vaalipöytäkirja, siihen ei hirveän paljon niin kuin pitäisi luottaa. Se on vaan sen sunnuntai-iltapäivän äänestysalueen henkilöstön laatima pöytäkirja, joka valitettavasti joissain tapauksissa niin ei pidä ollenkaan kutiansa. Ja sen takia... Mutta eikö ne virkavastuulla toimi? No toki, mutta niin kuin sanottu. Aloitan alusta.